Olen Eero Heinäluoma, suomalainen jäsen demariryhmän työvaliokunnassa ja olen vastuussa talousasioista ryhmässä. Ryhmän rahastonhoitaja. Olen työväenluokkaisen kodin kasvatti. Näin, mitä on työntekijän asema työelämässä myös kodin kautta. Omat vanhempani olivat ammatillisliikkeessä. Sitten kouluaikana tuli koululaisten radikaali nousu. Halu vaikuttaa yhteiskuntaan, halu saada nuorten ääni kuulumaan. Ja sitten oli paljon kansainvälisiä vaikutteita. Vietnamin sota oli sellainen, joka omalta kohdaltani herätti aikamoisia järjestyksiä ja halu vaikuttaa myös maailmaan, puolustaa kansojen vapautta. Semmoinen erityisen suuri hetki minulle oli, kun Tarja Halonen valittiin ensimmäisenä naisena Suomen tasavallan presidentiksi. Se oli vuosi 2000, se oli valtaisa vaalikamppailu ja jotenkin sillä hetkellä tuntui erinomaisen hyvältä. Se oli iso askel tasa-arvolle, mutta se oli myös askel sille, että suomalaisten suuri enemmistö halusi hyvinvointiyhteiskunnan arvoja puolustavan presidentin. Ja sen takia muistan ikuisesti tuon hetken, kun vaalitulos tuli ruutuun ja Tarja Halonen, punatukkainen demarinainen, oli Suomen uusi presidentti. Minulle eurooppalaisessa politiikassa todella suuri hahmo on ollut komission entinen puheenjohtaja, ranskalainen Jacques Delors. Hän jätti kyllä unohtumattoman vaikutuksen. Hän kävi Suomessa puheenjohtajana ollessaan. Ennen kuin tulimme jäseneksi, minulla oli mahdollisuus kuunnella häntä ja vakuutuin siitä, että hänen ajatus eurooppalaisen yhteistyön tiivistämisestä, yhteisistä sisämarkkinoista on todella oikea. Ja hänellä oli myös se ymmärrys, että jotta Euroopan unioni pysyy koossa, kansalaisten pitää olla tässä muutoksessa mukana, heitä pitää kuunnella, tarvitaan EUn valmiutta yhteistyöhön myös kansalaisjärjestöjen kanssa. Työmarkkinajärjestöt olivat hänen sydäntään lähellä, ammatillisliikkeen kuuleminen oli hänelle tärkeää ja Delors on minulle kyllä eurooppalaisen yhteistyön suuri rakentaja. Alkuperäinen ammattitoiveeni oli kyllä veturin kuljettaja. Isäni oli töissä rautateillä ja sitä kautta oli suuri arvostus ja ihailu veturin kuljettajia kohtaan. Eli ehkä jos en olisi politiikassa, olisin sitten ajamassa junia. Demari-aate on kyllä kestävä aate ja se lähtee ihmisten ja kansakuntien vapautuksen ideasta. Usko ihmisten keskinäiseen tasa-arvoon, sille on aina kysyntää. Sen takia pidän selvänä, että myös tulevina vuosisatoina tulemme näkemään demaripoliitikkoja ja demaripuolueita. Äärioikeisto nostaa ihmisiä toisiansa vasten, synnyttää viholliskuvia, synnyttää vastakkainasettelua ja sen takia se ei vie yhteiskuntien kehitystä eteenpäin, vaan johtaa jossain vaiheessa yhteenottojen kautta yhteiskunnissa suuriin vaikeuksiin. Uskon, että kun äärioikeiston politiikka paljastuu, kun nähdään heidän todellinen olemus, niin myös tämän liikkeen kannatus vähenee. Saksan entisen liittokanslerin Angela Merkelin muistelmat. Ja ne olivat omalla tavallaan hyvin monipuolinen katsanto siihen, miten päätöksenteko Euroopassa syntyy. Ja se myös siitä, millaisia valintoja päätöksentekijät joutuvat tekemään. Mitä he ehtivät tehdä, mitä he ehtivät huomaamaan. Ja oli hyvä kurkistaa maailmaa tuolta konservatiivien puolelta. Haluaisin kyllä, että oma panokseni muistettaisiin ennen muuta eurooppalaisen yhteistyön rakentajana. Mitään ei voi saavuttaa ilman kykyä yhteistyöhön oman ryhmän sisällä ja myös ryhmien välillä. Ja sille asialle olen täällä omistautunut, että meillä olisi vakaa parlamentin Eurooppaa rakentava
enemmistö. Tässä kuvassa on nuori puoluejohtaja, joka on juuri saanut luottamuksen omalta väeltään, tullut valittua. Hänellä on kyllä todellinen usko siihen, että maailma voidaan parantaa. Että voidaan rakentaa oikeudenmukaisempaa maailmaa ja se näistä filmistäkin näkyy. Ja sen uskon olen säilyttänyt.